No niin. Hiihtomaa MTP. Mennään kattoo hypyt. Tästä se taas lähtee. Helvetti, akku kuin 11%, 4 tuntia, no sehän riittää. No niin, ensimmäinen veto tästä. Oh shit. Oho. Ohituskaista. Tielle vaan tästä sitten ylös. Aika sulla. Tämähän on kunno. Kyllä tuntuu talven jäljiltä. Lähetään sen vasuurin vaan. Talven jäljit tuntuu aika raffilta. Ehkä. Wow. Tää on tää helvetin hauskaa. Oho, sehän lähti. Oh shit, mistä täältä pitää mennä? Sisälinja. Oi. Sitten vähän tää se. Helvetti, kävi lähellä. Jäi jumiin. Oho, täällä on vähän märkä. Oh shit. Häh? No niin, sitten lähdetään pienen suihkun jälkeen oikealle reitille. Oi oi, on kyllä maukasta. Vähän liian iso vaihe. Vauhtia! Shalom! Wow! No niin. Otetaan vähän kiinni. Saadaan. Hop. Tulee pikku pumppi.
Lähti. Kato, tuolla näkyy kaukana. Kyllä. Ei oo tästä menty ikinä. Mennäks tosta? Sehän, niin sehän menee tossa, menee sit tie. Niin menee. Sehän menee siihen pakusti. Niin näyttää aika smoothilta. Smoothilta. Wow! Oho. Tää isompaa vaihetta. Oh shit, mitä reikki. Oh shit. Huh, ihan helvetin siisti. Aika hyvä. Oli.